Tuntulauteiden istuinosat ovat helposti irrotettavissa pesua varten. Kankaisen istuinosan irrotus tapahtuu seuraavasti. Vedä liinan nurkat ulos aukoista. Irrota liina vetämällä sivusuuntaan. Liinan voit pestä pesukoneessa aivan kuten laudeliinat. Lauteiden palkit voi tarvittaessa nostaa pois tieltä siivouksen ajaksi. Puhtaan liinan laittaminen paikalleen menee seuraavasti. Laita ensin liinan alareunan pää alapalkin uraan. Vedä alareunaa uraan samalla kun toisella kädellä ohjaat reunaa aukon kautta uraan. Tee sitten sama yläreunalle. Liuta vuorotellen ala- ja yläreunaa, kunnes istuin on paikallaan. Puisen istuimen kiinnitys tapahtuu seuraavasti. Ensin ujuta hihnan alareuna alapalkin uraan. Sitten laita yläreuna yläpalkin uraan. Liuta istuinta, kunnes toinen hihna on aukkojen kohdalla. Laita hihnan alareuna alapalkin uraan ja tee sama hihnan yläreunalle. Liuta istuin paikalleen.